Tänään on taas uusi aamu. Tein uuden testailun videolla. Ja tällä kertaa en käyttänyt sitten konfua lainkaan, koska jotenkin puheen syntetisaatio konfulla on kuitenkin aika työlästä. Ja Blenderillä oikeasti tekee asioita vähän nopeammin. Huono puoli on siinä se, että konfulla saattaa sitä tiettyä ilmekkyyttä vähän yksinkertaisemmin, eli sillä voi niin kuin luoda AI-menetelmillä enemmän toimintaa. Blenderillä taas täytyy vähän jähmeämmin luoda sitä toimintaa, eli se pitää niin kuin periaatteessa itse kehitellä siihen. Mutta joo, nyt on todellakin taas aamu. Vähän parempi olo kuin muina aamuina. Ja jatkan tätä projektia eteenpäin. Varmaan ikuisuuteen. Mennään askel askeleen eteenpäin ja yritetään selvitä. Tämähän on selviytymistarina. Eli katsotaan nyt pikkusen, mitä nyt käytin siinä tässä jutussa. Ja mitä mietin miten konfua voi hyödyntää tässä. Joo, konfun ruutu. Tämä on mitä mä käytin edellisissä jutussa, tämä muokattu puhe, mikä tässä näkyy, missä on hahmot, annetaan tähän kuvina, maskataan vähän hahmoja ja sen jälkeen audiot ja ajetaan aina audiopari kerrallaan, eli toinen sanoo jotain ja toinen vastaa siihen ja näin edespäin. Aika työläs operaatio mun mielestäni, mutta sillä saa jonkunlaista aikaan. Tosin se päättää sitten aika pitkälle sen, miten ihmiset käyttäytyy, ja sitä voi jonkun verran tällä tekstipromptilla hallita, mutta se saattaa mennä aika rajuksi, jos yrittää jotain niin kuin tiettyjä asiaa sanoa, että teepä tällä tavalla tuo tekstipromptilla, niin se ei ehkä ole niin mukava lopputulos kuitenkaan. Toinen, mitä mä oon tässä niin kuin kokeilin ja yritin saada toimimaan, oli tämä niin kuin alku- ja loppufreimi, mikä mulla on tällä hetkellä ajossa tässä. Mä yritän niin kuin saada tällaista polkujuttua aikaan, että saisinko mä siitä sellaisen taustan, mikä muuttuu. Mä saan tämän muutenkin nyt sitten aikaa ihan kuvaamalla tämän ympäristön, vaikka kameralla nyt sitten, jos ei mikään muu auta. Täällä periaatteessa pystyy aika nättejä, jos oikein lyhyttä välejä on, niin aika nättejä sellaisia liikkeitä saamaan aikaan tällä alku- ja loppufreimillä. Olen testannut. Tämä, mitä mä tässä kokeilen, on tämmöinen vähän rajumpi, missä mä yritän katsoa, että onnistuisiko tämmöinen pitkä juttu tässä. Ja edellisen testin perusteella niin se ei tunnistanut näitä kahta juttua, mitkä on ihan samanlaisia periaatteessa, että tuo vähän kauempaa tämä, niin se ei pystynyt tunnistamaan, että toinen on kaukaa tämä sama asia, vaan sitten se alkoi säveltämään siihen asioita. Nyt mä yritin tekoälyn kanssa sitten vielä saada tähän semmoisen promptin, mikä vähän yrittäisi kuvata, että yritetään olla rauhallinen ja teet tämän näin, mutta saa nähdä mikä on lopputulos. Helpotin hommaa nyt sitten niin, että pystyn saamaan hallinnan kokonaan ja tein itsestäni Blenderistä tällaisen raftimallin, joka vähän näyttää minulta. Ei ihan ole niin kuin kuitenkaan minä, mutta siihen suuntaan kelvollinen tällaisen yksinkertaisen tarinan, mikä ei pyrikään olemaan mikään
Pro-tarina. Hahmot ovat nopeasti tehtyjä ja jos katsotte tämän videon, niin huomaatte, että siinä on pikkusen ne liikkeet ei ole niin kauhean sillä tavalla sulavia kuin todellisuudessa. Toki sen saa sulavaksi siihen kun käyttää aikaa ja vaivaa, niin kaiken saa ihan hyväksi tällä blenderillä. Ei se ole mistään muusta kuin ajasta kiinni. Mä en kuitenkaan halunnut käyttää aikaa kauheasti. Ja siitä seurasi se, että pikkusen siinä on tietynlaista raftia tai vastaavaa. Aha, tää ei mene ihan paikalle. Nyt mä katsoin pikkusen väärin paikkaa. Pitäis nyt näytetään miten Blenderin kanssa toimitaan. Tällainen pieni pyörittelyjuttu. Noin. Nyt meillä on tämä hahmo tuossa keskipisteessä. Ja siirretään tätä vähän. Näin, niin näkee tämän mun hahmoni. Se on tänne päin. Silmälasia ja muuta tollaista pientä löpöä. Täältä saa sitten kyllä niin kuin liikkeet tosiaan on tänne pistetty. Ja huulisynkat on hoidettu driverin kanssa käytännössä. Eli kun näytän, miten tämä huulisynkkaus tässä tapahtuu. Huulisynkassa ihan näin aikaiseksi. Eli käytännössä tänne on ajettu nytten tälle kanavalle, rotaation kanavalle, tälle luulle on haettu äänet. Eli on luettu tämä ääne, mitä tämä puhuu, ja sen jälkeen tuohon pistetään, interpoloidaan toi ääni, ja sen saa täältä näin. Ekaksi valitaan sound to sample ja sampled gaze. Tämä ei ihan vielä riitä, tähän täytyy tämän jälkeen vielä tehdä mirror-operaatio avaimella täältä. Näin, ja sen jälkeen ehkä näin täytyy skaalata vielä ihan scalella S-jällä ja Yllä, pienellä skeilauksella, niin sen jälkeen saa ton suun liikkeen sellaiseksi, että se näyttää oikealta, näyttää siltä ikään kuin se oikeasti puhuisi, koska ei se vaan kuitenkin ottaa vaan niihin voimakkuuksiin kantaa. Mutta joo. Ja sitten se laitetaan vaan videolle. Näin, ja taustalle pistetään kuva. Tän olisi saanut hienolla tekemällä talon ja sitten siihen pistämään nämä kaikki värit ja muuta. Ne olisi saanut todella hienoksi, mutta tää on nyt tosiaan tehty halpatuotannolla, eikä yritettykään niin kuin fiilistellä niin kuin taidolla ja hienoudella. Lisäksi tämä näyttää aika paljon niin kuin pelimäiseltä, eli pelirasteroidaan. Toki siihen saa paremmat väritykset ja muut ja varjostukset ja muut, niin jos olisi ihan niin kuin tosiaan tehnyt ton taustan mallintanut, mutta se ei ole tässä tarinassa nytten ydin se, että miten hyvin tämä on tehty, vaan periaatteessa ydin siinä on ainoastaan se, että se on yksinkertaisesti tehty. Joo, että sellainen. Blenderia on sitten kuitenkin käytetty tämän tekemiseen. Jeps, kiitos ja jatketaan seuraavalla kerralla sitten vähän enemmän vielä juttuja.